tiedä mikä tässä. Nyt se kato! Kolmella tuikulla se... Ei! Mikä tuo oli? Se kitkaa liikumista, vähän tää yliö sen väliin. Aikamoinen siis. Siinä on niinku... On virinti. Mä oon tässä niinku viimeiset 6 tuntia rakentaa. Kato, siinä on niinku... Tuolla sisällä on semmonen palikka, joka liikkuu ees taas. Ja sitten niin se menee tuonne Red Bull telkin pohjaan, niin se käy siellä. Ja sitten menee takaisin. Mennään Pringlesin liikkeessä. No, näytä tuolta purkista. Ei vitsi, toki ekalla kerralla. Toi lähtee ihan justiin tuo ilmapallon mäntä irti. Pitää kun tuo vetopyörä, sitä pitää ainakin tasapainottaa sitten niin siinä on vähän kaikkea voi säätää kyllä. Nyt ruvetaan väsymään. Ei. Mä en tiedä, niin